Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Suosittelen katsomaan myöskin aikaisemmat jaksot, koska siellä saattaa tulla jotakin, mitä tässä jaksossa nyt ei kerrota. Viime jaksossa käytiin läpi peruskomppia käsillä. Ja siinähän huomattiin, että oikea käsi soittaa 8 osia joka tavulle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja vasen käsi vastaavasti soittaa kakkoselle ja neloselle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nyt lisätään se jalka. Ja se on teoriassa helppo, mutta jos et ole hirveästi rumpuja soittanut, niin voi tuntua aluksi vähän haastavalta. Eli jalka tulee tietysti sitten ykköselle ja kolmoselle. Ja se menee näin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eli jos mä otan oikean käden hetkeksi pois, niin jalka ja vasen käsi tulee vuorotelle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Voit alkaa harjoitella tätä ensin ja sitten lisätä sen yhden käden mukaan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja taas jos tuntuu vaikealta, niin kokeillaan vähän pienemmissä pätkissä. Eli soitetaan ensin 1 ja 2 ja pidetään 3 ja 4 tauko. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja toisinpäin, eli 3/4 soittaa ja alkaa tauolla. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja sitten kun nämä yhdistää, niin tulee peruskoppi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja nyt ei taas muuta kuin harjoittelemaan tätä biisilistassa seuraavan videon päälle. Tuomaksen lisähaaste. Ja nyt jos sä oot katsonut näitä videoita ja tää tuntuu liian helpolta, niin otetaan vähän haastavampi homma. Eli nyt tää vasen jalka on saanut olla aika rauhassa, mutta sen pitäisi olla tässä haitsun pedaalin päällä. Ja sen verran täytyy haitsusta sanoa, että tässä on tämmönen ruuvi. Ja sen kun aukaisee, niin nyt tää pedaali liikuttaa vaan tätä putkea täällä. Ja sitten kun mä laitan tän ihan vähän alaspäin tän pedaalin ja kiristän, niin nyt se tavallaan nappaa ton ylemmän pellin mukaansa ja nyt se kulkeekin sen pedaalin mukana se ylempi pelti. Ja nyt tiedän, että vasen jalka pitää koko ajan sen haitsun kiinni, eli pedaali pysyy alhaalla. Ja ainoastaan silloin, kun tulee ihan viimeinen 8. eli kun lasketaan 4, niin se 4 viimeinen tavu, eli pelkkä jä, niin siinä se sun vasen jalka nousee itse asiassa yhtä aikaa sun oikean jalan kanssa, jolloin se komppi kuulostaa tältä. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja tätä voi harjoitella tietysti ihan ilman rumpujakin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.